Hei ja tervetuloa kuuntelemaan podcastia. Jos pidät suomen kielestä, Suomesta ja mielenkiintoisista aiheista, muista tilata kanava ja laittaa tykkäys. Se auttaa kanavaa kasvamaan ja tukee uusien videoiden tekemistä. Minulla on myös oma Telegram-kanava. Siellä julkaisen paljon hyödyllistä sisältöä suomen kielestä, sanastoa, kielioppia, podcasteja, mielenkiintoisia faktoja Suomesta ja paljon muuta. Jos haluat oppia suomea joka päivä ja saada lisää materiaalia, käy liittymässä mukaan. Linkin löydät kanavan kuvauksesta. Siellä on vielä enemmän sisältöä suomen opiskelijoille. Lisämateriaalia, sanastoja, harjoituksia, podcasteja ja muuta hyödyllistä. Jos haluat tukea kanavaa ja samalla saada paljon eksklusiivista sisältöä, tervetuloa mukaan. Linkki löytyy myös kanavan kuvauksesta. Ja nyt aloitetaan. Tämän päivän podcastin aihe on, miksi jalkapallo on niin suosittua Suomessa. Jalkapallo on yksi maailman suosituimmista urheilulajeista, ja myös Suomessa se kiinnostaa yhä enemmän ihmisiä. Monet lapset, nuoret ja aikuiset pelaavat jalkapalloa tai seuraavat otteluita televisiosta. Jalkapallo on tärkeä harrastus monille suomalaisille. Monet lapset aloittavat jalkapallon jo hyvin nuorena. Suomessa on paljon juniorijoukkueita ja lähes jokaisessa kaupungissa on oma jalkapalloseura. Lapset harjoittelevat yhdessä, oppivat uusia taitoja ja saavat uusia ystäviä. Jalkapallo opettaa myös yhteistyötä, kärsivällisyyttä ja reilua peliä. Suomessa on paljon jalkapallokenttiä. Kesällä kentillä näkee paljon ihmisiä. Lapset pelaavat kavereiden kanssa, nuoret harjoittelevat joukkueissa ja aikuiset pelaavat harrastusmielessä. Kesä on jalkapallon tärkein kausi Suomessa, koska sää on lämmin ja päivät ovat pitkiä. Talvella tilanne on hieman erilainen. Suomessa on paljon lunta ja kylmää säätä, mutta se ei estä jalkapallon pelaamista. Monet joukkueet harjoittelevat sisähalleissa tai tekonurmikentillä. Suomessa on mahdollista pelata jalkapalloa ympäri vuoden. Suomessa on myös monta tunnettua jalkapalloseuraa. Jokaisella seuralla on omat kannattajansa, jotka seuraavat otteluita ja tukevat omaa joukkuettaan. Monilla suomalaisilla on myös suosikkijoukkue ulkomailta. Monet seuraavat Englannin Valioliigaa, Espanjan La Ligaa tai Saksan Bundesliga. Suomen miesten maajoukkue tunnetaan nimellä Huuhkajat. Nimi tulee huuhkajasta, joka on suuri pöllö. Huuhkajat ovat viime vuosina tulleet erittäin suosituiksi. Vuonna 2021 Suomi pelasi ensimmäistä kertaa jalkapallon Euroopan mestaruuskilpailuissa. Se oli historiallinen hetki ja monet suomalaiset seurasivat otteluita innolla. Yksi Suomen tunnettuimmista jalkapalloilijoista on Teemu Pukki. Hän on tehnyt paljon maalia maajoukkueessa ja pelannut myös ulkomailla. Myös Jari Litmanen on erittäin tunnettu Suomessa. Monet pitävät häntä Suomen kaikkien aikojen parhaana pelaajana. Jalkapallo on suosittua myös siksi, että sitä helppoa harrastaa. Pelaamisen ei tarvita paljon välineitä. Pallo riittää ja peli voi alkaa. Monet lapset pelaavat puistoissa.
koulujen pihoilla tai kentillä ystäviensä kanssa. Ottelupäivä on monille faneille tärkeä päivä. Ihmiset menevät stadionille perheen tai ystävien kanssa. Pukevat päälle joukkueensa värit ja kannustavat pelaajia. Stadionilla tunnelma voi olla todella hieno. Fanit laulavat, taputtavat ja iloitsevat yhdessä. Vaikka jääkiekko on Suomessa erittäin suosittua, myös jalkapallo saa vuosi vuodelta enemmän kannattajia. Monet ihmiset katsovat otteluita televisiosta tai internetistä. Suuret turnaukset kuten MM-kisat ja EM-kisat kiinnostavat miljoonia ihmisiä ympäri maailmaa, myös Suomessa. Monille suomalaisille jalkapallo ei ole vain urheilua. Se on harrastus, yhteisö ja tapa viettää aikaa ystävien ja perheen kanssa. Jalkapallo tuo ihmisiä yhteen ja antaa paljon iloa. Kiitos, että kuuntelit tämän podcastin. Jos pidit tästä jaksosta, muista tilata kanavaa ja laita tykkäys. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Hei hei!